Moi, mä oon Minttu Tuominen, Kiekko-Espoon naisten kapteeni. Joukkojen kesäharjoittelu on sujunut hyvin, että osa porukasta on ollut yhdessä täällä Espoossa ja osa sitten vähän ympäri Suomea tuolla noin, mutta meillä on tosi sitoutunut porukka ja on varmasti tehnyt sen oman ohjelmansa mukaan sitä harjoittelua. Joo, me ollaan tosiaan nytte saatu vahvistusta joukkueeseen jo entisestään ja oltu nyt vasta pari viikkoa yhdessä oikeastaan MM-kisojen sun muiden kaikkien takia, niin se tietysti tuo vähän haasteita, mutta kaikki on hyviä ihmisiä, ketä tuli meille ja varmasti niin kuin nopeasti on otettu muutenkin jo joukkueeseen mukaan ja nyt lähdetään sitten työstämään myös sitä puolta tässä pelaamisen ohella. No kyllä me jatketaan siitä, mikä on täällä toiminut tosi pitkään, että meillä on tosi laaja materiaali, hyvä valmennus, loistava maalivahtipelaaminen, puolustus tosi hyvää, sitten hyökkäyspelaaminen ihan vielä näiden meidän uusien tulijoiden mukana, niin tullut paljon laatua sinnekin ja muita omia vanhoja pelaajia, niin kyllä me lähdetään sitä omaa peliä pelaamaan ja mahdollisimman laajalla materiaalilla. Kaikki fanit, tulkaa paikan päälle katsoa meidän pelejä. Meillä on tosi laadukas ja taitava ryhmä ja varmasti viihdyttävää jääkiekkoa tarjolla.